Vittua, kun mä tiiän. Kato, kuva porukkaa. Onks tää mukaan tästä? Ei voi. En mä tiedä. Hyvin vähän kyllä tästä on mukaan. Me ei osattu matkustella. Niin, ja me vaan täällä trollata. Mitäs nyt painas vaan kässäri? Hätäinen. Ei mä usko tapahtuisi mitään. Mä en tiedä. Ees näin. Kato tuolla. Tuleekin. Sulla oli lyhyemmät raitoja. No se on aina niin. Tässäkin on WC. Todellakin. Seuraava taikastus 2015, eli on voimassa kaikki, koska tulee ihan vitusti lössi. WC:n käyttö sallittu vain junan liikkuessa. Ahaa, ja että saa olla paskalla. Toimii. Ei tää toimi. Eli se on niinku, täällä ei toimi sähkötkään, täällä, eiku toimii. Täällä toimii kans. Tää ei mennä tarkennaa ikinä tää. Eikö? Ei. Uje. Se toimii vaan sen, jos pidetään sitä Google-kameraa, sit se tarkentaa vaan. Eiks toi tarkenna? Ei, koska se ottaa vaan pelkän kuva, jos sä teet näin. Aha. Jaaha. Mistä on tummina? Jaaha, no en mä tiedä, se on vaan se yksi. Täällä ei sentään rapiat 20. Mikä? Astet lämmint. Aha. Mene kuin paljon näitä vipujakin on. Joo, vittu hullu, sun pitää kävellä tätä edestakas koko ajan vaan. Kun ei me muuten otettu okay, sitä IP:ltä. Tää avaus tuossa ainakin oikein. Mä pelkään aina tätä kohtaa junassa. Niin. Pystyskö se? Eikö ne oli jotenkin? Kato. Että ei avata sitä. Tuosta voit se näkyy raide, saatana. Tossa joo, eli kiitos, ei. Kyllä se niissä myös toimii, niin tästä pääsee. Niin. Tai sit se on sellainen, ettei tästä pääse mihinkään, mutta en mä usko, koska... Ihan vammainen juna. No mistä käy syömässä, kun ainahan pitää olla junan päädyssä. No ei, mutta täällä on eri tiäksä nää vaunut. Niin joo. Tää oli vanhempi työ, ja... Joo.